Liverpoolissa tuhoisaa jälkeä tekevä Mohamed Salah kertoo Sky Sportsin asiantuntijalle Jamie Carragherille haluavansa onnistua maalinteossa kaikkia top 6 joukkueita vastaan. Kyppiläinen on tehnyt maaleja Arsenalin, Tottenhamin, Manchester Cityn ja Ökhelseän verkkoon. Manchester Unitedia vastaan hän ei ole vielä tällä kaudella onnistunut maalinteossa, tuohon on mahdollisuus tehdä muutos ensi lauantaina, tuolloin Liverpool matkaa Old Traffordille Manchester Unitedin vieraaksi Valioliigassa. Edellisessä kohtaamisessa Salah oli lähellä maalintekoa, mutta David De Gea veti ottelussa pidemmän korren. Muistan De Gean torjunnan, epäonnistuin myös helpossa paikassa tuossa ottelussa, mutta hän on mahtava, Salah kertoi ennen ottelua. Sinun on valmistettava itsesi otteluun. Sinun täytyy nähdä vastustajien pelaajien ja maalivahdin heikkoudet. Sitten sinun on yritettävä jatkuvasti murtaa sitä ja tehdä maaleja hieman eri tavalla, tiedämme pelaavamme Manchester Unitedia ja De Gea vastaan, yritän tehdä maaleja kaikissa otteluissa. Olen ajatellut jo asiaa ja odotan ottelua kovasti, sillä se on ainoa top 6 joukkue, jota vastaan en ole tehnyt maalia. Manchester United ja Liverpool ottavat lauantaina yhteen Suomen aikaa kello 14.30. Ottelun voittaja tulee olemaan kierroksen jälkeen sarjataulukossa toisella sijalla. Tämä on molempien joukkueiden tavoite sen jälkeen, kun kävi selväksi, ettei Cityä tulla enää tavoittamaan. Seuraa myös Twitterissä @pasirosti @vaihtopenkki.com.